Blues HPK-ottelun jälkeinen lehdistötilaisuus. Paikalla molemmat päävalmentajat, Pasi Arvonen HPK, Jyrki Aho Blues. Aloitetaan vierasjoukkueesta, tunnelmat ottelusta. Joo, kiitos. Huima parannus joukkueelta eiliseen esitykseen. Tultiin kamppailemaan. Oltiin piru hyviä 50 minuuttia, sitten yksi nukahdus. Kaveri pääsi tasoihin ja sen jälkeen taas meiltä hukkui se oma pelaaminen ja sitten tietysti kotijoukkue on sitkeä yrittää ja taistelee ja repii ja riistää, et siinä mielessä tänään he ansaitsi ton toisen lisäpisteen rankkareilla, et kyllä meillä maalipaikkoja oli ihan riittämiä tänään siihen kahteen ensimmäiseen erään, et Kähkönen oli loistava tänään, ei muuta. Jykä, mitäs ajatuksia siellä? Joo, oli just niin vaikea peli kuin osas odottaakin, että tiedettiin, että HPK tulee parantaa eilistä suoritusta ja niin he tekikin. Ja meillä oli todella vaikeaa saada oikeastaan mitään aikaiseksi tasavoimin tuossa kahteen erään. Ja kuitenkin sitten joukkue puristi tuohon viimeiseen erään pikkasen lisää. Me saatiin pikkasen enemmän vauhtia peliin ja saatiin sitä kautta muutamia paikka-aihioita, ihan huippulaukauksia saatu. Ja sitten kun Silli pääsee lävite tai ampuu rankkeja, niin sehän tekee aina maaleja. Että siinä mielessä... Sitten jos ajatellaan, niin tärkeitä alivoimatappoja tuli tuossa lopussa ja tuossa jatkoerässä. Se oli erittäin tärkeää tuon tuloksen kannalta. Ja siis olihan tuo ennen kaikkea tuo loppu tuossa pelissä niin äärimmäisen viihdyttävää, että se täytyy kyllä sanoa, että tuommoinen niin kuin jännitysruiske ja molemmat ampuu maaleja rankkareista ja paineen alla seuraava vuoro ja niin kuin ennen kaikkea tuo loppu oli hyvää jääkiekkoviihdettä. Kiitos. Toimittajilla kysyttäviä tässä vaiheessa valmentajilta. No on meillä aika hyvä, mutta ei se kyllä ihan rehellisesti, niin aika hyvin me ollaan se tuonne kaukaloon saatu pääsääntöisesti, mutta kyllä on meillä ollut niitä vähän vaikeampia hetkiä siellä ja ne on oikeastaan semmoisia asioita, mitä vaan pitää käsitellä ja puhua ja välillä vähän kuunnella niitä pelaajienkin tuntoja, että saadaan niin sanotusti purettua niitä, että kaukalossa ollaan taisteltu, se on äärimmäisen hienoa, mutta ja se, että se näkyy siellä tuommoisena, niin sitä pitää arvostaa. Ja itsekin arvostan sitä, että nuoret miehet pystyy repimään itsestään paljon irti, mutta eihän se missään nimessä, niin kuin, se ei ole se koko totuus, mikä näkyy siellä kaukalossa. Että kyllä se epävarmuus tuossa elämässä, meidän elämässä, niin on tuossa edelleen läsnä. Ja tietysti nythän tuossa on semmoinen hyvä puoli myöskin, että nuo nuoret jätkät, kun niitä tulee tuohon, niin siellä on ainakin tuttuja kavereita, että se helpottaa joukkueen sisälle pääsemistä. Vieläkö kysyttävää? Tämän ottelun lehdistötilaisuus on päättynyt. Kiitos kaikille.